Nyt! Täällä on vettä. Moro jätkät, miten me jäädä? Oh my days. Oh my pää! Auto laskeutui suoraan pään päälle. Hello, how are you? Oven. Kuski ulos. Paradise. En, onks täällä mitään muuta tossa automata se? Kentällä niin... Niinpä! Ei kun niin, montako autoa täältä oikein niinku tulee? Äläkä jo... Mikä puu tää on? Tää on joku jättimäinen puu, josta ei edes pääse. Tää on jo vitsi. Vittu. Mä jäin. Smuggler is disposable if caught in wrong place too many times. Siis se vaan seisoo tossa, se ei lähe. Noniin. Nytten mä meen laittaa tätä niitten vesisäiliöihin. Ne on heikompia. Come on, let's go. Hyvä akku. No niin, mä tein tää homma, come on. Kosatka, villa. Voi hakea sua sieltä. Kiitatkin ampuu, mun pitää mennä äkkiä täällä Kyttiä Joel, just näin. Mä kuolen tänne ite. Oikeesti mä oon täällä keskellä vettä. Ihan oikeesti loppu. Tai mä lopetan pelaamisen. Okei. Lopeta sit. Mä lopetan oikeesti. Eiku joo, ai sä oot siellä asti. Ei helvetti. Anteeksi, mä tuun hakee sut helikopterilla. Oh hell nah, boy. Tuu kyytiin. Hei, mä oon vielä tässä. Mitä helvettiä? Miten mä tänne ylös pääsen? Peruuta No vaan. mennä. Hää? Mä teen laskeutumisen.
Ja nyt tää kone heitti meidät ulos vielä. Ei! Kaikki Näiks? olisi mennyt hyvin, jos ei toi rekka olisi törmännyt meihin. Ai jaa. Ja se kone heitti vielä meidät automaattisesti ulos. Tää menee hyvin tää peli, kun kehittymistä on. Ai. Ei Avaa! helvetti. Avaa! Siellä.